Hyvä umpihanki väki. Minulla on miellyttävä tilaisuus tuoda opetuskulttuuriministeriön tervehdys tähän kulttuuritapahtumaan. Meillä tuolta etelässä on ihmetelty sitä, että siellä oli tällainen Olympiastadionilla talviklassikko. Erikoista on, että saa talviklassikko nimen jo ennen kuin on yhtään tapahtumaa järjestetty. Ja jos täällä nyt on lehdistöä paikalla, niin mä luulisin, että tämä jos mikä on talviklassikko suurella teellä kirjoitettuna. Ja opetusministeriön puolesta on erittäin ilahduttavia tällaiset tapahtumat, joihin ei ole haettu valtionapua eikä siis ole myöskään saatu. Ne on osoitus siitä, että vielä maassa on kansalaistoimintaa, joka toimii ilman yhteiskunnan tukea. Mielestäni tätä voisi kyllä varsin hyvin myös tukea yhteiskunnan puolesta. Ja te olette sitä väkeä, joka tietää varsin tarkkaan sen, että mitä tarkoittaa se, kun vanha suomalainen sanonta, sitä kuusta kuuleminen, jonka juurella asunto. Henkilökohtaisesti en kyllä yhtään kadehdi teitä tästä ilosta, mikä teillä on tässä seuraavana yönä pakkasessa. Ja en tiedä, varmaankin monta puhujaa täällä aikaisemmin on viitannut Aaro Hellaakosken runoon. Ken tietä kulkee, tien on vanki, vapaa vain umpihanki. Toivotan teille kaikille kilpailijoille menestystä, kun tutustutte tähän huomenna tähän vapaaseen umpihankeen. Kiitoksia. Joo, kyllä. Saatiin hyvät tulet. Hyvä. Yhdellä tikulla. Kyllä kahtoni. Mä ajoin Tampereelta tosta. Miten hyvä kuuluu. Kyllä niitä soppaa on tässä valmiina. Me pikkuhiljaa nuotio tohon saada. Karhonlihaa pistätte tohon panhaan. Joo, ja poroa ja onhan meillä näitä herroja. Taivas loppuun rakkauden parhaana räiskää. Ja tunturi laaksojen puolasto, se kallio seisokin läiskää. Niin mieltäni nostaa ja juhlista, tämä kymmenen virtaa. Olet voiman ja rikkauden kotimaa, tätä kannat kaksoisliimaa. Rintareima, oi loistaus, loikos aikoinen raa, tulevaisten toivojen kalli. Mitä siellä tulee? Ärtsoppaa. Herrekka. Vesselyjä tulee Destian tilossa. Viritellyt vissiin. Kaikki muuta.
Kengät kui. Mikä sun nimi? Marko. Joo. Onko mones kerta? Joo. Kyllä. Kokemusta on. No joo. Se on hyvä juttu. Joo. Monetako se on lähtö? No yhden varmaan pääsee 9 taakka lähtien, että niillä on juttua sakkoon, niin lähtee sitä jälkeen. Pistät vähän kuivaa yllä. Iltaa. Joo, tässä kuivatellaan vaan kamoja huomiselle. Joo. Nythän ei ole ainakaan liikaa kosteutta tässä ilmassa. Ilmankosteus on oikeinkin sopiva, mutta saataisiin vaan nämä varusteet. Onko siihen mitään kikkoja? Ei joku hirveän isot tulet, mutta kun puut loppu kesken. Niin. Joo. Aika ja tupakka. Joo. Mistä päin te olette? Oulusta. Joo. Työpaikkaporukka vai kaveri? Ihan tämmönen kaverikö. Joo. Tänne Oulusta ei ole kukaan lähtöisin, mutta siellä tällä hetkellä Joo. taitaa olla kaikilla hammasharjat pystyssä. Niin Joo just. voi sanoa, että sieltä on. Just puhuttiin tuossa, että varmaan nousee alueen keskilämpötila aika reilusti, kun näitä nuotioita. Niin tekee. On se varmaa, että se niinku, säteilylämpö vaikuttaa tähän. Täällä on muutama asteen lämpimämpi kuin tuolla ympäristössä. Voi olla. Vaan äkkiäpä se sitten yöllä se pakkanen hiipii taas. leuka lätisee aamu. Omia näköinen, kun otti valokuvia äsken tästä metästä, niin Joo. näytti, että niinku mettäpalo olisi. Joo, kyllä. Toista hyvää päivää, kun pitää lähteä ryhmiin. Mä oon ollut aina eka ei se aina. Se on aika vittu. Huomenna pitää hiihtää, eikä se ole tarpoimilla. Voi. No sen jakson mikä joukkue? tietä enää 3 jäljellä. Selpy Oulu. Joo, Selpy. Mitä tarkoittaa? Se on tämmönen ulkoiluvälinen kauppa Oulussa. Missä? Sukunimi. Missä? Oulussa. Tuirassa Oulussa. Myy tämmöisiä ulkoilijoille kankaita ja Se on vähän tämmönen tee se itse kauppa, sillä myy materiaaleja, että voi tehdä esimerkiksi takkeja tai Joo, majoitteita tai rekkuja tai ihan mitä vaan keksii. Molemmat Joo. majoitteet on tehty sieltä. Joo. Onko teillä web-sivu? Meinaatteko tehdä yhtään isompia tuli? Yhtä isompi. Niin. Pöllit on loppunut, niin hankala tehdä. Niin, tällä hetkellä ei Joo, voi joo. tehdä. Mä että te olette niin kovia mimmejä, että teette taas. Ei me nyt niin kovia mitään. Naisjoukkue. Joo, onhan meitä muutama on, mutta Joo. Onko mones kerta? meillä on hetkinen, meillä on Joo. Tässä on eka kertalainen ja 2 on oulukkalaista. Joo. Mikä, 8 teidän numero? Me ollaan 81. 81. Joo. Joo, ja me kamppaillaan varmaankin niin ihan viimeisestä sijasta. Mutta jos te haluaisitte eka sijalle, niin ette te olisi tullutkaan. Ei. Luulen, että kukaan ei niin ole täällä palkintoja varten. Mä luulen, että niitä löytyy Jos on helpommin. oikein hyvät palkinnot, niin mentipä sitten. Niin. Kyllä. Sauna. Savusauna. Täällä on kipinä. Mitä siellä rasteilla on? Siellä siellä oli poron längättä siellä. ensiapukysymyksiä ja sitten oli tunnistuksia, piti lintujen höyheniä tunnistaa ja Joo. sitten oli Naulan lyöntihän siinä oli yksi oleellinen, se oli joka ei mennyt ihan meille täydellinen. putkeen. Oli jotain perinnejuttuja. Täällä Oli on perinnetyökaluja, niitä tässä käytiin äsken läpikin, että ei ihan kun ulkolaisia joukkueita, niin mitä luulet, että miten niille käy? Huonosti. Ainakin Niin, ei tule ainakaan pisteitä. Voi olla, että on vaikea tietää. Kahvin paahi oli. Joo. Monesko kertaa on Puhoksen miehillä? Kyllä tämä mahtaa niinku keskimäärin olla lähelle 10.
Mulla on 8. kerta ja Joo. Mulla on 7. Minä en ole tuuraamassa ollut. Elias on toista kertaa. Ja te olette näin isolla joukkoa. Mä luulin, että te olette Minä olen pieni. yksilö. Joo, Minä olen poikien kanssa samalla tulilla. joo, 10. kerran kunniaksi lähdin eksyilemään ihan yksiksi. joo, joo. Se on neuvos nykyään. Jyrki on Täällä. Joo. Minkälainen palkinto siitä neuvoksi? Nyppää, että sille piti oman koppiin tehdä. Siitä Joo, saa semmoisen numerodon suksen pienen, mistä mulla on numero 56 neuvossa. Joo. Ja kunnia ja mainettahan sitä saa tänä jaksaa. Onko ollut monesti näin kova pakka? On se ollut. 33 oli muistaakseni. oliko se siinä kuin Mietaa Jussi? Enimmillään. Huomenna aamulla on varmaan yli 30. 25 oli tuolla Isojen suuri. välillä, kun mä tulin. Mä oon hyvä heilahtaa huomenna aamulla. Menekö mikkiä? Tuleekohan pakkasen takia keskeytyksiä? Oli niitä vissiin joku joukkue keskittynyt. Ei huomenna varmaan keskittynyt. Ei, se on niin lyhyt rykäsy. Minkälaiset eväät teillä? Tässä on Kuiva muona pastaa on pusseissa ollut. Pasta ja jauhelihaa yleensä. Leipiä ja eväsleipiä tehdään jo lähtiessä valmiiksi. Joo. Sitten se suklaata ja rusinaa ja kaikkea tämmöistä. Joo. juominenhan se olisi tärkeää, mutta se on tahtoo olla ongelmassa, kun se jää. Tuossa on aamuksi sulateltu lumesta, niin saadaan puurot keitellä ja sitten keitellään vielä vähän juomavettä menon matkalle. Miksi tuossa on tuo alumiinium? Täällä on tämmönen meidän kenttäkeittiö. Jaa, just, joo. Täällä. Siellä on kaasuhomma, niin tämä on tuulensuoja ja sitten kun tuo ottaa, niin se ottaa nuotiosta lämmön, niin Joo, pysyy kaasut lämpimät. joo, just. Se ei pakkasella tuo kaasu taho huila. Toimiiko se tuo Spreegate ollenkaan näin pakkas? Kyllä se pelaa, se tuo. Keittelin minä vesiä sillä. Tämähän se kaiken paras keiti on tässä tämä. Mahtoi mennä puoli tuntia, 3 varttia niin kuin lämpöisveessä. Sehän on täällä, kun ei saa niitä havuja panna alle, kun ei saa katkoa. Joo. Sehän on tosi hyvä, kun tekee havupetin. Janne johtaa sotaa sieltä upo. Varoiko ne hukka teille? Tuossahan on tuo rullo tuossa suksilla. On. Siinä on koko tässä on vähän kissa. Heti se on. Käännäpäskä vesipullua tuosta. Niin. Niin, ihan. Olelleen niin kännyt solmuun. Niin. Se delisi ottaa minuutin meidän jälkeen. Se varmaan suksitaankin jossakin vaiheessa sinne mennään. Se on se televisio. Tuli puolellekin tuohon. Käypä kahvia. Se on vielä alempana. Ei sinä, et sinä narua sinne. Se on valmiit naru. Ilmoita mulle. Eikä alempana. Alempana. Vai sinä siihen kun tuolla. Jaa. Tullut 2 narua. Ei kun ylemmäksi, puoliväliin. Mikä ne kyllä lähtee meidän jälkeen? Joo, siihen vaan. Yksi pillu. Siihen. Noin. Siihen vain noin.
Hertala Esa. Joo, mistä päin johtuu? Kemistä. Joo. Onko mones kerta? 9. kerta. Joo. Ensi vuonna saa neuvosta. 10 kertaa osallistuminen tuo tämmöisen arvonimen, jota ei tarvi hakea sieltä ministeriöstä. Me myönnämme sen. Tänä vuonna 10 uutta neuvosta ja pyydän tänne neuvoksen nimeltä Martti Kuusela. No niin, hyvää iltaa vaan hiihtäjät ja kaikki muutkin paikalla olijat. Onneksi voimia jäi sen verran vielä jäljelle, että alaleuka liikkuu. Siinä seuraa 2 hyvää asiaa. Pystyy puhumaan ja syömään. Muut asiat hoituukin sitten itsestään. Luonnonvalot. Niin just. Ne taitaa olla parhaat valot. Näin ole kuin paikkakuntalaisia. Aha, joo. Naapurikylältä. Joo. Mikä sun nimi? Ronkanen Juha. Joo. Ai sä oot se hikuhiihtäjä. Joo, en tiedä. Ja tuo alumiiniko se lämmittää? Laittaa sinä vielä tarkemmin. Joo. Kyllä. Mistä asti olette tullut hiihtämään? Keski-Suomesta. Joo. Vaihtelee vasta. Joo. Kyllä. Työpaikkaporukka vai kaveriporukka? Tarvitko sä Tuomas nämä? Saa kuivaksi vaan. Onko teillä joka pakissa eri keitto? Alkuruoka ja jälki? Keitto ja sitten on Poro ja karhu. Vasta pologneesi, jauhelijapulli ja kahvia. Joo. Mulla on ihan real kurmaattia. Mistä päin te olette? Nivalasta. Kaikki on lähtöisin sieltä. Oletteko monta kertaa jo tänään käteen? Niin. Se on Nivalalla. Niin. Joo, niin. Ei, eikö se joo, kätellään vaan. Eikö se vanhainen 15 minuutissa se nivalalaisen käteen? Joo. Onko teillä pyykkipäivä vai? Nythän on kuivat kelit, ei paljon ainakaan kostu pyykit. Joo, vaikka istumattomat ukkelit ry, niin sloganilla. Urheilu tuntuu kivalta. Vetihommat pelittää takaisin kopteriin. Se on tilattu, se tulee hetken päästä. Aha. Käydään baarissa, tullaan kyllä yökkäin. Joo. Aamupäin. Niin, aamupäin, että keretään taipaleen. Hyvä näkyy. Se oli, mutta se viimeinen oli sokerikin. Sokeri. Nyt me tänä vuonna pääsit siitä muuta oli oikein. Joo, ei siellä ole. Me oli oikein hyvin siinä ekalla. Sitten me yhdelle hajonnalle tehtiin 2 rajoittaa. Joo. Se vähän ainakin vauhtisti. Kyllä se äkkiä tulee takaisin, kun vähän käytetään aina. Ei siihen paljon tarvitse ja muutama kuva teho, niin se on sen jälkeen. Pääsee semmoiseen hyvään. Onko naisjoukko? Naisjoukko, joo. Minkä niminen joukko? Pohja-Aaka. Pohja-Aaka. Onko se täältä Oulusta? Meillä on Oulusta ja sitten Rovaniemi edustettuna. Onko mones kerta? No mulla on 4. kerta, mutta meillä on sitten porukassa sellaisiakin, jotka taisi tulla 10. kerta ja on 5. kertaa ja vaihtelee vähän. Joo. Käyttäkö harjoittelemassa? Sitähän pitää vähän noita suksia käydä ulkoiluttamassa. Joo.
mutta ei yökunnissa. Onko sinä ekaa kertaa? Kolmas. Belgiassa kokoelmasta. Ai joo! Belgiasta? Joo. Hetkinen, ootko sinä niin suomalainen vai belgialainen? Miten sä suomea puhut? Sä oot suomalaisen vaimon. Jaa. Sä oot harrastanut hiihtoa. Jos sukset oot nähnyt. Tänään enemmän kuin koko metsäsuksiuran yhteensä. Jasso. Oliko 2 kertaa hiihto ennen metsässä? Jasso. Se siikarakot on ja kilometrit tuli. Oliko se hieno siellä ylhäällä, missä rastikarsinut? Ai se ehdit käydä lisäraskella? Joo, kaikki. Tulee niin paljon virheitä niin tehtäviksi. Niitä. Lisää ulkomaalaisia olisi hyvä, että mainittaa vähän. Hei, kävitkö sä semmoisella rastilla, kun mä kuulin, että sä perinne esineitä kysyttiin? Joo, se eka. Se ei ehkä ollut vahvin sinun lajiin. Tulokset saapuu tänne tuonne tulostaululle ja monesta asiasta. Siinä sun välissä on yksi, mikä lähtee 2 minuutin. Joku mitään tuntuu. 4 minuuttia. Niin, siinä on yksi välissä. Mä laskin niitä Jaakolle, että minuutti kilometriä. Nyt hei se Ronkainen tulee sieltä ohi sitten, se lähtee 8. Niin, se voi tulla, mutta se on eri. Sieltä voi takaa tulla kukaan vaan, ei sitä minä en niinku ala vielä kuulemaan. Nyt ottaa 8 minuuttia. Oletteko meidän elosta jo mitään tietoa ja minä minuuttia ne lähtee piikin. Mutta nyt on kevyempi keli. Niin, no niillekin ne vetää lujaa kaikki. Se riittää niin kyllä joo, ne menee kyllä tuohon. Menee sen mäen päällä kaikki, ei se ole mitään ongelmaa, niin jos ne meni 12 kilsaa tunnissa veti tai yhtä niin matkaa, niin ei semmoisen päästä millään. 12 kilsaa tunnissa vedään niinku luistelua sitten lehtiä. Tuon maassa pyöriä, sitten tulee Franki Skiitiin mieleen. Nyt siinä on siellä. Monenta, niin ne oli meidän jälkeen. huomennahan nämä äänentoistovehkeet on siellä maalissa ja sinne myös sitten viedään sitten taulua sinne ladon seinään ja se videotykillä ammutaan se trackerin kartta sinne, eli sieltä vaalissa voidaan seurata kaikki sitä joukkueiden etenemistä huomenna. No niin, kiitoksia kaikille.